Hyvät ihmiset, golfkausi on alkanut ja golfdikkereillä on viimeisen päälle mailat ja pallot ja vehkeet, on kellot ja kiikarit, on äärimmäisen tyylikkäät vaatteet. Mutta yksi asia, mikä meillä vielä puuttuu, on kengät. Ja siksi me ollaan saavuttu golfcenteriin suomalaisten golfareiden ihanimpaan karkkikauppaan. Lasse, hyvää huomenta. Huomenta. Kun asiakas tulee hakemaan uusia golfkenkiä, niin heitä 3 tämmöistä, niin kuin sanotaanko, kivijalkakysymystä, mitä täytyisi kysyä ennen kuin oikeat kengät valikoituu. Yes. No, jokainen pelaaja on vähän erilainen. Siinähän voi lähteä tosi moni, mutta jos lähdetään niistä ihan peruskivistä, niin koko. Se olisi hirveän hyvä, että se olisi oikein. Kuulostaa tyhmältä, Niin, mutta on, mutta tosi olennainen on. asia. Siis eri tutkimuksia, 1/3 ihmisistä ylipäätään kengissä käyttää vääränkokoisia kenkiä. Ja yleensä menee vielä sinne liian pieneen. Ja se tekee yleensä niitä vaivoja. Jos on vaikka puolikoko iso se kenkä ja se pysyy hyvin paikallaan, niin sillä ei ole vielä mitään ongelmaa. Mutta se koko, se on tärkeää saada oikeaksi. Se helpottaa meillä kierroksella, takaysillä, jaksetaan pelaa kunnolla loppuun asti. Sitten mukavuus. Tietysti se tulee vähän se kautta, mutta ne on sopivan pehmeät, sopivan tukevat. Ja se on tärkeä. Ja sitten viimeisen ehkä pito. Onko ne ruusukkeilla vai sitten jollain kuvioidulla pohjalla. Niin niistä mä ehkä lähtisin. Sitten voidaan mennä styliin. Onko se boa-kiinnitystä, mitä kaikkea muuta. Vedenkestävyys nyt on aika lailla kaikissa, niin melkein nykyään. Että se on Suomessa tietysti tärkeä, mutta noilla 3 mä lähtisin. Mutta tuosta koosta vielä, niin eikö se ole niin, että siis jalkahan turpoo kierroksen aikana, kun me kävellään? Ehdottomasti. Eli jos nyt lähet kentälle ja sulla on just hyvin napakasti istuvat kengät jalassa, niin todennäköisesti ne takaisilla on pienet. Se on nihkeet sit, kun reiälle 11 tekee triplan ja Vasta reiälle 11. No, mutta kantapäätä puristaa samaan aikaan, niin sit puristaa päätä ja kantapäätä, niin se on kyllä ei ole hyvä tilanne. Siinä saattaa sitten tulla swingiinkin jo vähän probleemia. Ehkä semmoista mietin, että kun katson tätä teidän valikoimaa, teillä on hieno valikoima kenkiä, niin valkoisia on tosi paljon, mutta mulla on joskus opetettu, että tasoitus pitäisi olla alle 10, että voi käyttää valkoisia kenkiä, niin pitääkö se vielä paikkansa? No kyllähän kaikki tämmöiset vanhat jutut murtuu, että nyt menee semmoisille kengille, mitkä itse tuntuu hyvältä. Kaikki hyvä kuolee aikanaan. Niin, käytätkö punaisia housuja, jos sä et ole ylittänyt Atlanttia? No Juho käytti, muistatko? Joo, käytti ja mä just, että polkeeko Jussia, koska Jussi Hänneri on yli 10, että valkoiset kengät. Mutta eihän siis, no tää on nyt makuasia. Me ollaan nyt mun lempiaiheen äärellä, kun mulla on jotkut 10 kengät tällä hetkellä. Mutta jotenkin mustat. Ainakin tää on nyt omaa fiksaatiota vaan. Mutta jos mä seison pallolla näin ja mulla on mustat kengät, se tuntuu siltä, että on pelkät tolpat. Että ei ole niinku jalkoja ollenkaan. Ai tasapaino häviää. Niin ihan, siis sit saat siinä tuulessa sillä lailla. Se näyttää vähän et ole ainut, joka sanoo, että monet tekee sitä. Mutta paljonhan se on se, mitä tässä 15 sentissä tapahtuu. Että jos sun pitää pelaa sinisillä kengillä, että sä saat tulosta, niin sit varmaan kannattaa pelaa. Pitäisikö lähteä katsomaan? Lähdetään katselemaan. Mistä me lähdetään liikkeelle? Ei mitään, lähdetään testaamaan. Saadaan se koko oikeaksi, niin se on varmasti tärkeää. Noniin. No futari on aika perinteinen kenkämerkki, niin kuin tiedetään slogania myöten. Mutta onko tämä fittaus, kenkäfittaus, niin siis saadaan siis oikein koko, onko tämä joku uusi juttu nyt? No se on tälle vuodelle tullut, eli meillä on nyt täällä Tammistossa ja Tampereella on Footjoy FitLab Flexi. Eli siinä pystyy tosi nopeasti, mä sanoisin, että 2 minuuttia menee, niin sä saat pituuden, leveyden ja korkeuden sun kengästä, jonka jälkeen tekee suosituksen, että mikä olisi futarin valikoimasta se heidän suositus sulle. Pitäisikö Markus kokeilla sitä? Minähän testaan. Astu matolle ja skannaa jalka ja... Joo, se QR-koodi. Just näin, ja sit napautat siitä keltaista. Joo. No niin, kato, tää näyttää tällainen. Tähän pitää astua näin. Ylväs, eikö tää ole blie? Plie. Kyllä. Ei ole ekaa kertaa balettihommissa. Sitten toi L vasempaa ja R varmaan oikea, eikö vaan? Just näin. Sitten mä painan tästä. Etsitään jalkoja. Sitten siinä pitäisi olla semmoinen efekti ja Alkaa analysoida. kohta Kato. kaikki valmista. Jumalauta. Olisiko tämä ilman tekoälyä mahdollista? En tiedä. Aseta seuraavaksi toisinpäin. Olen valmis. No tähän pystyy meikäläinenkin, hei. Plie. Taas. Right, left. Kato. Kato, se on oikein innostunut tosta. Se on vähän niin kuin se on videopelissä. Sillä annetaan uusi pleikkari ojan käteen. Nyt mennään. Ja tässä on jo tarpeeksi monta muuttujaa meikäläinen. Jalkojasi mitataan. Ja nyt jos se antaa ton koon. Nyt se kehuu sua vielä siellä, että kaikki onnistuu. Ihanaa. Olet hyvä pelaaja, olet hyvä ihminen. Siis oikea jalkani on millin pidempi kuin vasen. Nyt se kertoo speksit. Niin ei sinänsä väliä. Onko tää varmaan aika normaalia, että ihmisillä on vähän eri pari jalat? Just näin. Yleisempää varmasti se, että Tuotteet, no niin. Nyt se alkaa tarjoa sulle, mitä se suosittelee sulle. Ja se antaa kokoa myöten ja leveyttä myöten sen, mikä olisi. Ja nyt meillä on niin kuin
meidän myymälöissä on sitten niinku testikenkiä, että pitäisi löytyä kaikki koot, joita me päästään testaamaan. Välttämättä ei sitä valkoista väriä löydy, mikä oli tärkeää, että joudutte testaamaan mustalla, mutta sitten tilataan valkoiset, jos se on tärkeää. Ja tää näyttää nyt mulle tosta kengästä 43 wide. Yes. Ja jos se oli se, mikä mulle sattui suoraan jalkaan, Tässä on 43 wide kuule sulle. it fucking works. Siis suoraan tosta. Mä siis vedin nämä kengät jalkaan ja nämä oli ihan täydelliset. Ja nyt kun mä skannaan tossa, niin se ehdottaa tästä kengästä mulle tätä näin. Yleensä Tämä siis toimii. pitäisi tehdä toisinpäin, että ekas kannataan ja sitten otetaan jalkaan. No se voisi olla järkeä, mutta siis voidaan todeta, että tämä toimii. Eikö niin? Onko hyvä? Joo, no on. Tää on niinku hanska käteen. Et käytännössä tossa sitten, jos niissä mittailuissa ollaan siellä rajoilla, niin voi olla, että joutuu ottaa sen puoli koko isomman, jos se tuntuu liian napakalta. Mutta kun tää oikeasti siis tää tuntuu niinku ihan täydelliseltä. Joo. Markus ottaa tämmöiset näin. Joo. No niin, seuraava. Hyvä. Siinä kauan nokka tuli. Joo, mulle itse asiassa mulle on tärkeä. Mä vaadin kengässä, totta kai se istuvuuskoko, ne on ne tärkeimmät asiat, mutta mä vaadin omassa kengässä, että pohja on niinku tosi jämerä. Et jos on tämän niinku kiertosuunnassa kenkä on pehmeä, niin mulle ei tule sit lyömisestä yhtään mitään. Mä luulen, että tää on varmaan vähän niinku myöskin vauhtikysymys. Että Ehdottomasti. että jos vetää vähänkin kovempaa, en enää kauhean kovaa lyö, mutta niin silti niin pohja pitää olla jäykkä. Mua kiinnostaa se, että sä oot opettaja kuitenkin ammatiltas. Jep, Sä seisot koko päivän jaloillas. Sä oot, kyllä. kauan oli teillä ulkona. Joo, 8 tuntia jaloilla. Niin se on varmaan kiva, että silloinkin se kenkä on aika mukava. Nämä on niin mukavat, että näitä mä voisin käyttää kyllä niin kuin opetushommissa, mutta varmasti myöskin pelata. Tämä on niin kuin tosi jämerä kenkä. Mutta siis mulle on tosi tärkeää, että se on niin kuin pehmeä ja hyvin istuva niin kuin päivittäiseen käyttöön. Mutta hei, ja valkoinen. No niin, Juha, sinä kun tunnetusti oot tommonen äärimmäisen kova kenkähifistelijä, niin onko sulla jotain niin kuin brändejä, koska mä tiedän, että myös brändit on, ne voi olla joko cooleja tai uncooleja. Onko sulla joku brändi semmonen, mitä sä niin kuin fiilistelet enemmän kuin toista? Varmasti on. Mulla on varmaan useampia. Mä oon aika perus. Mä en supermerkkiuskollinen ei välttämättä ole. Et jos löytyy joku hyvä kenkä jostain brändiltä, niin why not? Mutta kyllähän sä tällaisista tykkää. No joo. Mulla on Futarin Premiere, on vähän herraskainen kenkä, mutta mä tykkään tästä eritoten siitä, kun mä oon vähän läski. Eli No aika kun kolme numeroa on vaalla, niin silloin ei voi ihan millään rimpuloilla. Onko se mennyt 100 jo? On se ollut 100 jo vuodesta Mutta sehän on pelkkää hauta. Niin. 97. Mutta sama kuin sulla, että kengän pitää olla jämäkkä. Mä en ehkä lyö niin kovaa, mutta mä painan niin kovaa. niin sen takia. Mutta joo, mä tykkään siis... Tarvii pidon. niin, tarvii pitoa siihen. Ja mä tykkään myös silleen tyylistä vähän. Nämä vähän kuitenkin hivelee mun esteettistä silmää, nämä Futarin Premieret. Nämä on laadukasta nahkaa, nämä on vedenpitävät, nämä on... Ja toi on oikeasti. Tässä elämässä niin kyllä se myös. Sä vietät kuitenkin aikaa kentällä, niin se, että sulla on hyvä fiilis näistäkin. Että ne näyttää... Mutta oisitko valmis? Haista. On, niinku joo, ihana. kyllä se nahkalle tuoksuu. On tommonen Mutta niinku- oisitko valmis menemään siihen, että kun sä pelaat kuitenkin 100 rundia kesässä, että sulla olisi niin kuin helkatin hyvännäköiset kengät, mutta ne ei ihan istus. Ei käy kuitenkaan. Ei millään pysty. Ja mä tiedän, että nämä istuu mun jalkaan, tämä Premiere-malli. Mutta totta kai, eihän näillä voi mennä mihin tahansa keliin. Ei tonne niinku yhtäkkiä oot pelaamassa ja sitten tulee kurakeliin, niin sitten esimerkiksi tämän tyyppinen plääkä semmoiseen vähän kurasempaan keliin voisi olla ihan jees. Niin. Koska nämä menee sitten suttuseksi, jos näistä ei pidä huolta. Et siinä mielessä mä myös tykkään pitää huolta kamoista, niin siksi tämä Premiere on niinku meitsille aika kova. Pannaan se nyt vielä toistaiseksi tuonne hyllyyn. Mä olisin voinut testaa sitä. Mikä se sun kenkä oli äsken? Se oli mielenkiintoisen näköinen. Tää Quantumi, eikö se ollut Quantumilla? Quantum, joo. Tääkin on niinku tosi hyvä oloinen plääkä. Aika nopea hei. On aika vikkelät kanssa. Joo. Jos ostat ihan kapeat lasit. Joo. Niin. Tosi hyvä oloinen kenkä jalassa. Ihan super hyvä oloinen kenkä jalassa. Joo, mulle oli niinku ihan suoraan, niinku, ihan perfekti. Ja pitää varoa, että itse nyt monta kertaa sano, ettei me ihan kummeli automyyjä sketsiksi, mutta itselläkin on nämä. Meni jo. Mut nyt tästä päästään taas siihen, että nämä ei ole ruusukkeelliset kengät. Ja se on mulle ehkä jopa kynnyskysymys tällä hetkellä. Että mä haluan, että siellä on ruusukkeet, koska ne tuo enemmän pitoa. Koska 100 kiloa. Me ei lyödä hyviltä paikoilta niin paljon kuin mappeja. Me ollaan oudoissa asemassa enemmän, niin siellä pitää olla vähän niin kuin... Pakko kysyä sun kierrosmäärällä, pitääkö kaudessa vaihtaa ruusukkeita? Pitää vaihtaa.
Kyllä mä kerran ehkä vain. Se vähän tietenkin riippuu paljon sä käytät niitä kenkiä, mutta kyllä mä kerran vain. Ja ne kellon ruusukkeet suosittelee kyllä lämpimästi seuraa sitä, mitä ne siellä pohjassa elää, koska mekin vaihdetaan niitä asiakkaille, mutta hirveän usein ne tulee semmoisessa kondiksessa, että ei me saada edes työkoneella niitä irti. Sitten ne joutuu sieltä jotenkin poraa ja liimata, jonka jälkeen ne on sitten vikat ruusukkeet siellä. Pitäisikö meidän kokeilla kuitenkin se 4.2,5 wide tästä? Ei me peli sekaisin, jos sovitat mustana. Ei, siis se ei ole helppoa, mutta kokeillaan. Mut kun nämä on aivan eri peli. Nämä on niin kuin ihan eri peli heti, kun tämä pohja on taas paljon jäykempi kuin tuommoisessa lenkkarimallissa. Tässä näin. Ja sitten siinä on se, että no toi nahkakenkä, että se muotoutuu vähän enemmän. Joo. Sitten kuin joku synteettinen materiaali. Totta kai nekin vähän muotoutuu, mutta sitten täysin eri tavalla. Moni on kysynyt, että hengittääkö tämmöinen nahka, niin kyllähän tämä hengittää, kun tämä on nahka. Kyllä se hengittää, kun se on huokon, niin sieltä tulee kyllä. Tämä on tässä. Rakkaat ystävät. Mustat! Ei missään nimessä. Hei, nyt tarkkana siellä takana. Siis mun mielestä ne olisi sulle hienot noin mustat. Joku sanoi jossain videossa, että onko mä niinku romuukko. Sitten mä rupesin googlailemaan jostain urbaanista sanakirjasta, mitä se tarkoittaa. Ja se on just sitä, että hifistelee näitä kamoja, eli kyllähän mä oon. Ja on se nyt myönnettävä, kyllä mä oon ihan romuukko näissä hommissa. Kyllä mun valinta on Futari Premiere. Ja tää siis pohja nimenomaan, tää on niin kiertojäykkä tää pohja, mistä tykkään, ja sitten myös niin kuin näin päin. Niin se voi tuntuu aluksi siltä, että täällä on huono kävellä, mutta nämä on kuin lenkkarit. Sitten kun nämä breikkautuu kunnolla parin minuutin jälkeen, niin nämä on aivan unelma. Kyllä mä muistan joskus 90-luvulla, kun sai semmoiset Foodzone klassikit, Niin. mikä oli vaan semmoinen nahkajuttu, niin se oli aina niin kuin akillesjänteet verillä niin kuin hetken aikaa, mutta sitten kun ne asettu jalkaan, niin sitten ne oli hyvät. Mutta nyt kun sä vähän annoit tuon myyntipuheen, niin näistä ei tuu sitä. Ei, no täällähän on pehmusta. Ei niissä ollut, se oli vaan semmoinen Joo, se on nahka, niin semmoinen nahkareuna. Niin. Ja plus, että vielä kun ottaa oikein koon, niin. Mutta mulla on single händäri, niin mä voin vetää näitä. Kyllä. Yes, hyvä. Alright. Juho. Jos Juha on tommonen romuukko, eli kenkähifistelijä viimeisen päälle, niin mähän on vähän enemmän vähän semmoisen huolettomamman tyylin. Kyllä mäkin tyylistä tykkään ja pidän, mutta ehkä mulle ei tommonen niin kuin viimeisen päälle hieno kenkä, niin se ei ehkä sovi mun. Mutta mä löysin semmoisen, joka ei ole ihan niin hienon näköinen, mutta on silti, niin kuin, että tää menee niin kuin juhlapäivänäkin. Mutta sitten tämä menee mun mielestä vielä sortsienkin kanssa ja semmosena niinku semmoisen niinku rennomman tyylin kanssa. Toihan on törkeen hieno kenkä. Eiks vaan? Toihan on ihan älyttömän hieno kenkä. Joo. Mun mielestä ei häviä tuolle Premierille mitenkään. Mun mielestä Ei siis, mutta toi on vähän semmonen enemmän vielä juhlakengän näköinen mun mielestä, vaikka tässä on samaa ja tää on nyt ensimmäinen semmonen, minkä mä voisin nähdä myös omassa jalassa. Muinakin päivinä, kun on tiedätkö paita housussa ja no toki ehkä näiden kanssa pakko laittaa. Tiedätkö, mä oon vähän yllättynyt, koska mä oon aina pitänyt sua semmosena oikeesti ihan niinku lenkkarimiehenä. Niin mä oon ollutkin tähän asti ihan täysin, mutta tässä on nyt semmonen, mitä mä aion testata. Tässä löytyy siis ruusukkeilla Addun kengät. Mun täytyy sanoa, että mulla ei varmaan koskaan ollut Addun golfkenkiä. Niin testataan. Nämähän on ihan makuasioita, mutta mun mielestä tosi moni kenkävalmistaja on tehnyt aika ison faceliftin, koska huomaa, että kun katsoo vaikka nettijulkaisuja tai selaa IG:tä ja näin, niin tää on alkanut olemaan aika yhä, kun tulee tämmöisiä kaiken näköisiä haihattelija internetvaikuttajia tähän golfmarkkinaan, niin, kaiken maailman golfdickereitä. huomaa, että merkit on ottanut sen selkeästi huomioon ja ne on alkanut panostamaan, että jokaiselta merkiltä on erilaisia vaihtoehtoja. No, ja sitten löytyy niitä sneakereitä sun muita, mistä nyt ehkä puhuttiin jo lenkkareista lähtien. Et siellä on niinku semmosia kenkiä, millä periaatteessa voi mennä festareille tai radallekin vaikka. Ja jos siitä pitää lähteä nopeasti golfaamaan, niin aina on se optio. Se olisi hyvä, että radallakin olisi pitoa. No joo, nää ei ehkä, kyllä nää menee vähän niin kuin, että nää on nyt siinä ja siinä. Että kyllä mä niinku, kun mä oon pikkusen tullut tämmöiseksi enemmän golf-äijäksi, niin mä pystyn kentälle, mutta en mä näillä kyllä niinku... Mä nyt ehkä näin tarkoittanut, oot kova. En ole lähdössä yökerholle, mutta sitten kun tässä esimerkiksi sit taas Addun enemmän tämmöiset hipsterit, kun en mä enää ihan näe itteeni tämmöisiä jalassakaan sitten. Noihan sopii jollekin entiselle lumilautaan. Niin, ketäs semmosia tässä porukassa. Ei, mutta joo, toi hipsteri oli hyvä sana. Joo. Niin, ehkä punavuoret Toni Karjalalle terveisiä tässä voisi olla sulle kengi. Nämä on aika hienot. Nämä on ja, oikeasti hienot. Mut niinku
Ja noi on tosi tyylikkäät. On. Mun mielestä noissa on tosi hyvä, niin on linjakas menoja. Sitten taas noi, mitkä Mappe näköjään otti jo jalkaan, niin noi vois olla mulle, noihan on enemmän tommoset tennarimalliset. Mut kyllä mä, niin mun valinta tänään on tää Addun, tää tämmönen juhlakenkä. Mutta kattokaapa tää. Kaikki keski-ikäiset tietää, mistä mä puhun. Pohjassa lukee Torsion. Adidas Torsio. Niin oli muuten. Jumalauta oli kova juttu. Hei. Niin oli. Ja se oli semmoinen keltainen niissä juoksukengissä tää edelleen voimissaan. Todella kova. Mulla oli semmoset juoksulenkkarit, niin sitten farkkujen kanssa aina joskus niinku, mitä tää nyt on ollut, 90-luvun alkua varmaan, niin Joo. farkut ja sitten Adidaksen Torsion oli pikkusen tyylikkä. Mutta tässä mennään nyt sit siihen, että melkein pakko pummi kahdet, koska toisessa ruusukkeet ja sitten tää on ehkä semmonen, mikä menee useampien vaatteiden kanssa. Ja sittenhän meillä on kohta tuolta se kierros, kun sä saat olla mun kädinä. Niin laita silloin nää. Silloin muuten nämä ja siis kädin se asu, koska Masters-teemalla mennään. Mutta joo, erittäin tyylikkäät on myös Addulla kengät ja näillä nyt mennään. Juho valitsi golfkengät, en tennareita. Joku saattoi yllättyä. Yes. Kuvaajamme Jussi, sinun vuorosi. Lähdekö sä Jussi lähestyyn tätä nyt niinku ulkonäkö edellä? Joo. Käytännöllisyys ja ulkonäkö. Että niinku, mähän pelaan joka kelillä. Niin mulla on semmoiset Adidaksen jotain synteettistä materiaalia todella pitävät. Niinku, pystyy olemaan kauotusateessa ja menee niinku sinne ihan sanotaan 15 reikä, kun se tuolta imasee sukan kautta sitten. Jussi pelaa oikeasti siis kelillä kuin kelillä. Ihan, ja pelaa sillä kohtuullisen paljon. Mistä lähdetään liikenteeseen? 160 rundia vuodessa. No siis, millainen se on ollut? Onko se ollut hyvä? Ei voi tässä pelin tasossa syyttää kenkiäkään. Niin. Ei vehkeitä, ei kenkiä. Kaikki on ihan täällä vaan. Et tavallaan, jos se on ollut hyvä, niin kyllä mä, miksi rikkoisit jotain semmoista, joka ei tavallaan on niin kuin ehjä tällä hetkellä. Niin kyllä mä siitä lähtisin. Mutta samantyyppisiä kenkiä löytyy tosi monelta. Esimerkiksi vaikka tästä, jos me nyt lähdetään tästä katsoa, niin kyllä nämä kaikki kestää vettä. Kyllä. Sitten jos se on nahkaa, niin ehkä se vaatii vähän enemmän huolenpitoa, jotta se jaksaa sulla sen 150 rundia. Kyllä. Ja 150 rundia on paljon, että sitten se riippuu tosissaan siitä huolenpidosta, että kestääkö ne kengät edes sitä, koska se on kova rääkki. Kyllä mä jotenkin lähtisin nyt miettimään oikeasti siis 160 kierrosta ja pelataan niin ihan sama millä kelillä, niin kenkähän pitäisi lähteä ehkä ajattelemaan semmoisena niin työkaluna. Ne on niin turvakengät, mitkä niin kestää ihan kaiken. Miten Ekko? Löytyisikö sieltä jotain? Voisi olla ihan, ne on ainakin... Voidaan käydä katsoa, siellä on hyviä vaihtoehtoja. Käydään kattoo. Jussille turvakengät, piikilliset turvakengät. Mikä Jussi koko? Olisiko se US10? Mähän tein sen testi, mutta puhelin on tuolla. Joo. Vähän korkeampi ja vähän leveämpi. Väri voidaan sitten taas katsoa, että testataan nyt tällä. Tämä on niinku 4-4. Sitten No, tässä on turvakenkämeininkiä. se on tälle kaudelle nyt tullut toi C5. Aikaisempi oli C4, joka oli iso hitti. Tosi mukava kenkä ja on täysin vedenkestävä kenkä. Ja eikö toi on vielä Gore-Tex niinku ihan all around? Tämä versio ei ole Gore-Texi, mutta siinä on Ekkon tämä oma nahka, joka kuitenkin hengittää vähän samalla lailla kuin Gore-Tex, eli kyllä se vapauttaa sitten sitä lämpöä sieltä uloskin päin. Mitä mieltä sä, että mä koitin noita, niin sopii mun jalkaan niin kuin tosi hyvin. Istuu tosi hyvin. Niin, ja tässähän on niin kuin tätä työkaluhenkeä tässä kengässä. Kyllä. Ja siis siis 4-3. suomalaisen jalka, ihan kuin olisin Mastersissa jollain nähnyt nuo kengät. En ole ihan sitä varma. Samilla. Sillä oli tämmönen hupparikin. No, mutta miltä se tuntuu? On hyvän tuntunen, on niinku istuu. Ekon kengissä on se, että jos nyt tarvii leveyttä lisää, niin siellä on 2 pohjallista päällekkäin. Eli kun ottaa se päällimmäisen pois, niin sit saa leveyttä ja itse asiassa korkeuttakin vähän tulee lisää siitä. No näin on. Extra width tuli teksti alta. Just näin. Aika nerokas paketti. Et toi on semmoinen niinku tosi mukava kenkä ja kestää kyllä sitä vettä, että ei sinänsä pitäisi olla mitään huolta, vaikka rundeja tulee. Vähän niin kuin se, mikä siinä on iso, niin kantsii, jos 150 rundia pelaa, niin kantsii kyllä silloin tällöin vähän pyyhkästä ja huolta. Täällä on oikeasti nahkaa. Herranjes, en olisi uskonut. Siinä on pari kerrosta niin kuin Joo. Wow. Tää on tämmönen painava. No joo. Niin jykevä. Tässä on vähän turvakenkämeininkiä, niin kuin sanoin.
Okei. Sanan positiivisessa. Positiivisessa, Niin, mutta siis istuu hyvin, tuntuu hyvältä. Nyt tuli kyllä mulle stipluvirhe. On se Gore-Texi, mutta kenkämaistro Joo, ties. joo. Joo. Se oli 27.2 ja 27.0, eli US 9,5. Se on mun koko. Noniin. Onko tää nyt lähellä sitä Juhan valintaa? Premiere Fieldit, Nee. erinomainen kenkä. Vähän leveämpi lähtökohtaisesti, kun siinä on no kokeile nyt jalkaa. Leveä on lapio. Mutta sitä tämä kenkiosto, että kansi vaan kokeilla ja Niin. kokeilla. Et sitähän se on. Vähän se vaatii sen vaivan, että testaa, mutta sillä se paras tulos oikeasti tulee. Mä oon nyt ihan sairaan puolueellinen, mutta noin näyttää nyt jo hyvältä Jussi Jalas noin Fieldit. No onhan se, mutta tietenkin mun on vaikea nähdä, että nyt kun se lähtee sinne ringsideen pelaamaan illalla kaatosateeseen, että sillä olisi noin jalassa. No, mutta jos mä nyt oon ihan rehellinen. Eihän noikaan sun ainoat kengät ole. Niin. Että... On mulla 8 paria sellainen niin kuin, että tavallaan eri keleihin, että on kuivan kelin niin kuin tennaria, No sieltähän se jossa ei tuli. ole piikkejä. Ja sitten Jussikin on romu. Yllättävä. tää muuten, Onks herran jestas. ne noin hyvät niin kuin jalassa? Siis herran jestas. En tiedä. En oo kyllä singeli. No mutta syksyllä oot. Niin. On Noiden jälkeen oot, noin höylää heti joku 5-6 vetoa pois kortista. Niin. Ja noi on höpö. Voi laittaa ihan minkä väriset kengät vaan jalkaan nykyään. Monet tulee kysyä oikeasti, että onko se ok ottaa nyt. No vähän se on siinä ja siinä. Siis mähän otin tämän asian esille, koska mulla on nuoruusvuosista niin ihan trauma siitä, kun mä olisin halunnut valkoiset kengät. Joo. Niin jätkät sanoivat, että et sä voi laittaa, kun tasoitus oli 7. Eli trauma kiertää. Todellakin, sekin laitetaan Se kiertoon. on vähän sama kuin pitkiä kalsareita ei saa käyttää, kun on täyttänyt 50 vuotta. Niin. No entä, oliko Mappe nyt kun mennään historiaan, niin onko ollut jotain sitten, että hanskaa ei saisi pitää takataskussa? Semmosta mä en oo kuullut. Okei, kun mä Mut toki muistan. mä olen sitä mieltä, että hanska pitää olla aina kädessä. Putatessa, Eli hanska ei saa olla takana. ajaessa. autoakin ajaessa. Siitäkin on kuvaa. No niin, Jussi, mikä on sun valinta? Kyllä me mennään nyt, haetaan tyyliä. Tyylikäs kaveri, tyylikäs harmaa. Kyllä, Lämmittää mun tykkään. Mikä tää on? Mutta toi on sun Premier. juhlapäivän kenkä, että sit kun Juhlapäivä. lähdetään grindaan, niin sit pannaan ne torsionit. Niin, mutta sanotaan, että näillä mennään kuvauksiin sitten, kun on hyvä keli ja kuvataan jotakin. Kyllä. Näin on siis kengät löytyneet jokaiselle meille dikkereille ja vähän ehkä opittiinkin taas jotain. Kiitos Lasse. Kiitos Mappe. Ja kiitos. Juho. Kiitos. Kiitos kaikille. On tää siistiä hei. Kengät pitää olla kunnossa kuitenkin joka kerta, kun kentälle menee. Vaikka Jussi sanoi, että juhlapäivän kengät, eikö pelipäivä ole aina juhlapäivä? Pelipäivä on aina juhlapäivä. Ja kyllä siis ihan tällä niin kuin vakavasti ottaen, niin tähän kannattaa oikeasti vähän paneutua, kun ostaa kengät, koska sit kun se, jos sä pelaat täyden kierroksen golfia, siihen alkulämmittelyt ja kaffeet ja kierroksen jälkeen, ja nyt 6 tuntia saat ehkä ne kengät jalassa, niin kyllä ne pitää olla hyvät, eikö vaan? Ehdottomasti. Eli oikeasti niin kuin kannattaa sovittaa, ja nyt kun on tullut vielä tämmöisiä fittausmahdollisuuksiakin, niin kannattaa hyödyntää. Niin toi on kenkiäkin fitataan, toi on mahtavaa. Toki tietenkin on kaiken näköisiä, kyllähän laskettelu monoikin tehdään aika hienosti nykyään. Kaikkea muut tämmöistä, niin miksei golfkenkiä, ne on aika kauan jalassa, niin kuin Mappe sanoi. Tulkaa golfcentteriin vaikka tänne Suomenojalle, menkää Tammistoon, menkää Turkuun, menkää Tampereelle. Kaikista löytyy valikoimaa. Ei siinä. Näin. Juuri näin. Kiitos. Kiitoksia. Tilatkaa kanava, kommentoikaa. Ja Jussi on romuukko. Yes! Vähän siistiä. Ja nahkakengillä. Nahkaramuukko. Seuraava viikko. Toi oli ihan kulta.